Moi ja tervetuloa Rumpukoulu Pasarin rumputunnille. Mun nimi on Sari ja mä oon Rumpukoulu Pasarin opettaja. Tällä tunnilla mä näytän tällaisen fillin, joka koostuu monesta kerroksesta ja on siitä syystä aika haasteellinen soittaa. Tässä fillissä käytetään aksentteja ja haamulyöntejä sekaisin ja sen lisäksi myös passorumpu on mukana kuvioissa sillä tavalla, että se välillä soittaa kahta iskua ja välillä yhtä iskua. Tästä syystä tämä on aika haastava filli, mutta ei anneta sen estää, vaan otetaan tämä haasteena, koska tämä on aika hauska soittaa sit, kun tämä menee. Tässä aluksi me käydään läpi se, että mistä osasista tämä filli koostuu ja miten niitä kannattaa harjoitella. Ja tämän jälkeen mä myös selitän hieman sitä, että mitä kaikkia juttuja sun kannattaa harjoitella, jotta tällainen tai tämän tyyppinen filli olisi sulle mahdollista. Ei muuta sitten, kun lähdetään hommiin. Tässä fillissä tulee ottaa muutama asia huomioon. Kuten mä jo sanoin, niin tässä on aksetteja ja haamuja sekaisin ja passorumpu kulkee siellä mukana. Ja on joitain kiintopisteitä, joita voi huomata, kun me katsotaan tätä nuottia, mitä se filli pitää sisällään. Ja siitä voi huomata, että käsijärjestys on koko ajan oikea vasen. Se on sinänsä jo helpottava tekijä. Mutta se, mikä siitä tekee haastavan, on justiinsa se, että me ei tehäkään koko ajan vuoron perään vaan aksentteja, vaan kädet liikkuu sillä tavalla vähän eri suuntiin, riippuen siitä, missä kohtaa ollaan. Jos sä soitat aksentin, sä soitat sen ylhäältä, mutta sitten jos sulla tulee haamu, niin sun käsi pitää olla siellä alhaalla silloin. Ja jotta tämmönen filli ylipäätään voi onnistua, jotta sä pystyt soittaa sen hyvin, niin avainasemassa on silloin liikkeiden suunnat ja se, että sä saat niihin semmoisen flown. Eli jos sun käsi on väärässä paikkaa väärään aikaan, niin todennäköisesti tää ei tule kuulostamaan ollenkaan hyvältä. Eli pointti numero yksi on just tässä se, että me pidetään huolta koko ajan siitä, että missä meidän kädet milloinkin on ja mihin suuntaan me ollaan menossa. Toinen juttu on se, että tuolla kulkee sellainen patterni, että välillä mä soitan niin kuin oikea vasen pasari, oikea vasen pasari. Mä palaan siihen aina jatkuvasti. Eli kannattaa harjoitella ylipäätään soittamaan semmoista kuviota, että sulla tulee oikea vasen pasari, ja että sä opit kuljettamaan sitä yksistään jo ilman näitä haamulyöntejä. Ja sitten kun se on kunnossa, niin sä voit harjoitella sitä sillä tavalla, että sä soitat edelleen oikea vasen pasari, mutta tällä kertaa kokeile vaihtaa niitä aksenttien paikkoja sillä tavalla, että sulla tulee välillä oikeassa kädessä aksentti, välillä haamu ja toisinpäin vasemmalla kädellä myös. Mutta tosiaan tämä kuvio ei ole mikään sellainen kuvio, että siinä pelkästään toistuisi joku 4 iskun sarja, vaan tämä vähän niin kuin elää koko ajan. Se tekee tästä pikkusen hämäävän. Ja totta kai alussa sä voit soittaa tämän ilman niitä haamulyöntejä, jotta sä ylipäätään tajuat sen, että missä järjestyksessä sun kädet ja jalka toimii. Ja sillä tavalla sä pääset sit kiinni siihen, että mikä se peruskuvio on. Mutta tässä vaiheessa se kuulokuva ei tule olemaan ollenkaan sama. Eli jos sä soitat kaikki aksentteina, niin sä et saa tätä kuulokuvaa, miltä sen pitäisi kuulostaa. Vaan se vaatii ehdottomasti ne haamulyönnit sinne mukaan. Se on tämän koko pointti oikeastaan, jotta siitä tulee se sellainen tietynlainen kerroksellisuus. Ja pohjanuotit, mitä me käytetään tässä koko ajan, niin ne on 16 osa trioleita, eli kannattaa laskea 6 YKK-neviku. Ja ehdottomasti klikin kanssa kannattaa tätä harjoitella. Aloita ihan hitaasta temposta ja sitä mukaan, kun se alkaa tuntua semmoiselta, että ne sun käsien suunnat on nimenomaan hallussa, niin sitten sä voit lähteä sitä pikkuhiljaa nopeuttaa. Sä voit lähteä myös sitten kuljettamaan näitä iskuja ympäristä settiä. Lähe ensiksi vaikka tomeihin, pidä haamulyönnit siellä virvelissä ja lähe aksentit sitten
soittamaan tomeihin. Ja alkuun voi lähteä vaikka pelkästään niistä oikean käden aksenteista, että lähdet niitä viemään sinne tomeihin. Ja sitten myöhemmin otat niitä vasemman käden aksentteja myös tomeihin. Ja sitten voit tämän jälkeen kokeilla myös, että miltä tuntuisi soittaa vaikka kaikki sinne tomeihin, myös ne haamulyönnit. Mutta oikeastaan se, minkä takia mä halusin opettaa justiinsa tällaisen fillin sulle, on siksi, että tää on hyvä esimerkki siitä, minkälaisia perustaitoja sä tarvit, jotta sä osaat soittaa vaikka näinkin vaikean jutun. Tätä voi kuvata vaikka niin, että vaikka sulla ei olisi ne perusasiat hallussa, niin sä pystyt opetella tällaisen yhden tahdin mittaisen patternin, jos sä käytät siihen tarpeeksi aikaa. Sulla saattaa kestää aika kauan, mutta kyllä sä sen opit, jos sä vaan lähdet tekemään sitä. Mutta silloin sulla on yksittäinen lause. Tätä voi rinnastaa vaikka kielen oppimiseen. Vaikka et sä osasi jotain vierasta kieltä, niin jos sä vaan opettelet jonkun yhden lauseen ulkoa, niin sä osaat lausua sen. Kyllä me kaikki siihen pystytään, jos siihen käyttää vaan tarpeeksi aikaa. Sä pystyt sanomaan jonkun lauseen vaikka ranskaksi, vaikka sä et osaisi ranskaa. Liberté et égalité pour toutes et tous. Mutta jotta oppii oikeasti puhumaan sitä kieltä, täytyy osata sanoja, täytyy osata kielioppia. Ja ihan samalla tavalla rumpujen soitossa voitaisiin ajatella, että tämä on eräänlainen kieli. Ja jos sä opettelet vaikka tällaisen likin yhden tahdin mittaisen kuvion, niin silloin sä osaat puhua tämmöisen yhden lauseen. Mutta varmasti jokainen rumpali oikeasti haluaisi oppia puhumaan sitä kieltä sillä tavalla, että sun ei tarvi turvautua johonkin yhteen lauseeseen, vaan sä pystyt puhumaan sitä, mitä sä haluaisit puhua. Mutta mitä tämä tarkoittaa sitten rumpujen soitossa? Mitä on sanat ja mitä on kielioppisäännöt? No rumpujen soitossa voisi ajatella, että sanat koostuu rytmeistä, rudimenteista ja siitä, että sulla on käytössä 4 raajaa. Eli jotta sulla on sanavarastoa, sä tiedät erilaisia rytmejä, sä oot opetellut rudimentteja, eli erilaisia käsijärjestyksiä, sä pystyt soittamaan vaikka tuplia ja singlelyöntejä sillä tavalla sekaisin. Vähän niin kuin tässä me nyt tehdään tuossa fillissä jalan ja käden välillä myös. Eli sitten tulee tämä kolmas pointti, että sulla on olemassa 4 raajaa ja kaikilla niillä, kun sä osaat soittaa, niin tulee aina erilaisia sanoja. Kielioppi taas voisi sisältää esimerkiksi taimin. Hyvä taimi siis siinä mielessä, että sä et hidastu tai kiilaa ja sä pystyt eri rytmisten alijakojen välillä siirtyä sillä, että sulla pysyy koko ajan se hyvä taimi. Ja dynamiikka. Se on just se, mitä vaikka esimerkiksi tässä fillissäkin käytetään. Mieti, kun sä haluat välittää viestin, vaikka mä nyt tässä yritän puhua tätä mun messakea sulle. Niin jos mä yhtäkkiä hiljennän vaan ääntä, jos mä jopa kuiskaan. Eikö se tuo vähän sellaisen olon, että sä rupeatkin kuuntelemaan enemmän? Eli jos sä mietit vaikka soitossa dynamiikkaa, niin jos sä koko ajan paiskot menemään täysillä, niin lopulta sä menetät sun kuulijan. Eli se mielenkiinto vähän niin kuin sammuu, koska se alkaa muistuttaa niin semmoista yhtä massaa. Musiikillisesti se voi olla paljon mielenkiintoisempaa, jos siellä tapahtuu dynaamisesti vaihtelua. Ja sitten on vielä olemassa tietysti eri musatyylit. Eli eri musatyyleissä on tyylin mukaisia asioita, joita me sitten opetellaan käyttämään sillä tavalla, että me valitaan oikeat jutut oikeassa tilanteessa. Eli tämä kieli, mitä me opetellaan, kun me opetellaan soittamaan mitä tahansa instrumenttia ja rumpuja nyt tässä kontekstissa, niin näistä osasista se koostuu muun muassa. Ja toivottavasti tämä jäsentää sulle myös sitä, että mitä kaikkea tässä täytyy ikään kuin opetella. Eli vielä, kun summataan yhteen tämä mun pointti tässä, niin se on se, että sä voit kyllä opetella tämän fillin suht nopeasti, jos sulla on ne perusteet hallussa. Ja sitten taas, jos sulla ei ole ne hallussa, sä kyllä voit oppia sen, mutta sulla kestää todennäköisesti tosi kauan. Ja sä saatat jopa turhautua siinä niin paljon, että sä jätät sen kesken. Tai sit sä et edes yritä opetella, koska sä tiedät, että siitä ei tuu mitään. Mutta jos sulla on tää tilanne, niin se ei haittaa mitään, koska sit sä ainakin tiedät, että mitä sun tulisi opetella.
Ja jos sä oot tässä tilanteessa, niin mä haluan auttaa sua, koska nämä on just niitä asioita, jotka on niin tosi tosi tärkeitä jokaiselle rumpalille osata, koska se mahdollistaa sitten vaikka sen, että tää on yksi juttu, minkä sä opit helposti, mutta sä voit keksiä myös omia. Eli sä et enää turvaudu vaan toisten ihmisten puhumiin lauseisiin, vaan sä opit luomaan itse niitä. Ja mulla on 2 kurssia, joilla mä opetan rumpaleita oppimaan just näitä asioita, joista mä oon puhunut. Tässä videon kuvauksen alapuolella sä löydät linkit näihin. Käy tutustumassa sinne, koska jos sä haluat oikeasti oppia puhumaan, niin mä mielelläni autan sua siinä. Mut kiitos, kun katsoit tänne asti. Ota käyttöön näitä työkaluja, joista mä puhuin. Tilaa kanava, tykkää tästä, jos siitä oli sulle hyötyä, ja nähdään taas seuraavalla rumputunnilla. Moikka!